Huomenta. Mä tässä vaan äsken muistelin. Mä en muista näekö mä tän unessa vai onks tää muuten vaan tämmönen aamunen päähänpisto, mutta niin kun on tapahtunut silleen, että mä niin kun muistin, että millaista on olla silmät kiinni. Ja sitten niin kun, koska silmät kiinni silloin on pimeetä, niin miten sä enää voit unohtaa sen pimeyden sen jälkeen? Että tää tapahtui mulle silloin, niin kuin, että silmät meni pakostakin kiinni. Ja sitten sen jälkeen niin kuin, on ollut vähän vaikea kontrolloida silmiä. Että tuossa viime yönä mä niin kuin, tai ennen nukkumaan menoa, mä pidin silmäluomet kiinni, mutta silmäpallot, silti ne liikku. Ja sitten niin kuin, mä näin valoa, vaikka mulla oli siis niin kuin, mä olin pimeässä silmät kiinni ja mä siltikin näin valoa. Se on yksi pahimmista asioista, mitä mä oon kokenut pitkään aikaa.